mukaan ja ainakin 5 semmoista kaveria, joka tämän juoksun voi hyvinkin voittaa. Yksi heistä pois, se on Safo Antvi, ei kuitenkaan tullut sieltä luukusta eikä ole radalla 2 tällä hetkellä, joten finaali juostaan ilman kaanalaista, kakkosrata on tyhjänä. Nazarov on yleensä tosi varma juoksija, niin katsotaan näkyykö se tässä tiukassa finaalipuristuksessa. Maailmanmestaruuskilpailuissa 2022 Nazarov 60 metrillä halleissa MM4. Juoksee radalla 4 ja on siinä telineessä valkoisessa paidassaan. Ilman suomalaisia miesten 60 metrin Sileä ja Nazarov repii sieltä keskeltä, tulee kovaa, mutta ei riitä tänään, sillä hänen vierestään kuitenkin Abeikon Sri Lankasta on tämän kisan ykkönen. Abeikon pystyy tässä kellottamaan parhaan ajan 6.66.